Lähtö hyväksytään. 7 Ruthless Chicke hyvin juoksuralta liikkeelle, sille vastaan 5 Stone Capes Respect ja 4 Queen of Pirates on sisällä, mutta kärkeen 5 Stone Capes Respect, kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 4 Queen of Pirates johtavan kantaan, 7 Ruthless Chicke kolmanneksi sisälle, sen takaa laukkaa 3 Morrisia, jää muista, 2 Quattro Point 4 sisällä, 5 sisällä 1 Smiley Match. Mennään takasuoraan. 5 Stone Capes Respect jatkaa kärkipaikalla, takanaan 4 Queen of Pirates ja avaus puolikas. Mennään aikaan 15,5. Terve avaus voltista. Avaus puolikkaalla. 1,5 kierrosta on matkaa maalin toisessa lähdössä. 3. sisärataa 4 Ruthless Chicke. 4. 4 Quattro Point. Ja 5. sisällä jatkaa 1 Smiley Match. 40 metriä on rakoa numeroon 3 Morris. 1,300 metriä matkaa maaliin ja numero 5 Stone Capes Respect jatkaa kärkipaikalla. 4 Queen of Pirates seuraa sitä. Tullaan etusuoraan. 1 Smiley Match on kääntänyt nyt 5. sisältä toiselle radalle ja lähtee etenemään kohti kärkeä, jossa 5 Stone Capes Respect vetää 1000 metriä aikaan. 16,5, 18 toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle, 7 Ruthless Chicke siis 3. sisäläisen rinnalla, 1 Smiley Match, 2 Quattro Point nostaa toiseksi toiselle radalle, 10 metriä rakoa pääporukkaan numerolla 3 Morris. Tallikaarteesta runsaat 800 metriä matkaa maaliin ja 5 Stone Capes Respect lisää jälleen höyryä. 4 Queen of Pirates pysyy hyvin sen tahdissa. 7 Ruthless Chicke puolestaan tällä hetkellä ei pysy sen rinnalla. 1 Smiley Match, jota seuraa 2 Quattro Pointi ja 3 Morris on porukan hännillä. Takasuoraan mennään ja 5 Stone Capes Respect vetää 3. puolikkaan aikaan 13,5. Vauhti on todella hyvä, kun lähdetään viimeiselle 500 metrille. 5 Stone Capes Respect johtaa, 4 Queen of Pirates vaanii kannalla. 1 Smiley Match on tullut kärkikaksikon tuntumaan, 7 Ruthless Chicke tulee sisärataan sen sisäpuolella ja 2 Quattro Point jatkaa nyt jo 3. ulkona, kun 4 Queen of Pirates on kääntänyt johtavan numero 5 Stone Capes Respect rinnalle ja 1 Smiley Match hekuttaa kärjen rinnalle 3. Runsaat 200 metriä matkaa maaliin ja 4 Queen of Pirates säilyy ottaen numerosta 5 Stone Capes Respect ja 1 Smiley Match tulee hyvin ja haastaa. Runsaat 100 metriä matkaa maaliin, 4 Queen of Pirates johtaa, 1 Smiley Match on kakkosena ja pysyy kakkosena, sillä toisen lähdön ykköseksi 4 Queen of Pirates. Viimeiset 500 metriä, 15.0. Seuraavan lähdön kolme esittelyyn 10 minuuttia. Lähdön kaksi voittajaksi vahvistetaan numero 4, Queen of Pirates, 15.5 voittoaika. Etusuoralla esittäytyy lähdön kaksi voito vienyt numero 4, Queen of Pirates. Arto Kuhna ja Arto Laine Tuusulasta ovat Queen of Piratesin kasvattajat ja omistajat. Ari-Pekka Pakkanen valmentaa ja Antti Teivainen ohjasti voiton. Uran ja kauden toinen voitto tulee tämän kauden 8. starttiin. Lämpimät onnittelut.
Sitten hyvä yleisö, katseita voittaja korokkeelle. Päästetään ääneen Miika Lähdeniemi ja on aika paljastaa ja palkita kesäkuun Toto 64 hevonen.